Terve! Hampaton läski on tässä nyt terveellisellä iltapalalla. Koska hedelmät ovat terveellisiä, niin tässä olisi tämmönen Haripon Bun City Mix. Pehmeä hedelmäkarkki. Joten ei muuta kuin otetaanpa tästä pussukka auki ja ruvetaan maittelemaan terveellisiä hedelmiä. Tätä tämmönen keltuainen ensiksi. Tämä on sitruunaa ihan selvästi. Okei, maukas sitruuna. No sit jos tämmöstä viiliä. Mähän on päärynä. Oikein hyvä päärynän maku tulee. Sitten tämmönen lila. Tämä on joku marja ilmeisesti. Mikähän tämä on? Hankala sanoa, mutta ei se huono ollut. Ei huono. Sitten tämmönen musta roskia. Tämä ei kyllä hedelmä ole. Lakritsia. Tämä on oikein hyvää lakritsia jo. Ei ole liian voimakas minun makuun yhtyrälläni. Sitten tää on joku tämmönen pieni musta hiilenpas kakan näköinen. Tää vähän maistuakin hiiren kakalla. Tuo ei ollut kyllä hyvää. En tiedä mikä maku. Tää on tämmönen keltainen pötkyle. On kyllä kovaa. Tästäkin sitruunan makua tulee. Sisällä minunkin näköistä lakritsia. Tämä on kyllä aivan liian kovaa mulle. Maku ei paha ollut, mutta kovuus teki hepposen. Otetaan tämmönen kellättävän valkoinen. Vähän mauton. Mauton kuin mykkäkissa.
Ja mykkäkissa on naulakossa. Ja ne punertavan valkoinen. Siinä kun ne sitten taisi olla. No tästä tuli makua. Tämä oli ihan selvästi minulle. Ja maistatettiin nyt vatu. Oranssi. Appelsiinin maku tämä. Ja vihreä valkoinen. Nyt taitaa olla kaikki testattu. Tästäkin saa vähän rutkuttaa, että saa vieläkin makua irti. Mutta ei tämä mitenkään hirmu huono pursukka ollut. Voisi antaa vaikka 3,5/5 tälle pursukalle. Tämä on mukavan kokoinenkin pursukka. 275 grammaa. Sadassa grammassa on 351 kilokaloria, niin se on oikein hyvä, että nyt saa pidettyä muodot kummassa. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni red orange. No niin, hyvät yöt sinne kaikille vaan. Se on morjes.